Use the bat. Palolaitos in English. Fire factory. Yeah. Joo. 13.20. Meni jo. Oh, another one. Paljon polista. Very fucking polish. Poliisi auto meni. Äsken mä en kerennyt ottaa, se meni äsken se lääkintäyksikkö, mut mä en kerennyt laskenut ottaa sitä saatana. Minkä sen vittu sit kamerasta? Ei kerennyt laskenut ottaa kamerasta päälle. Kolme kertaa. Mä en dikkaa YouTubeen haastattelussa. Katos on kivat tissit. Mitä sun menee? Miten tuke menee? Mitä sulla menee? Pulsversi. Mä en kuvasin naama ollenkaan. Onko kivat vestarit? Joo, ihan vitun nostat. Tuolla on muuta Hansin kela tuolla. Tuolla on Hansin kela. Tuolla teltassa. Ja me ollaan Tampereen keskustorilla. Eikö tosi? Ja tuolla on kirkko. Sulla on kirkko ja... Kerros Tuke, mitä sulla menee? Miinaa. Tupakkaa. No vittu kuva sun naamaa. Toista viinaa, tupakkaa ja marihuonaa. Sä oot tullut tänne Nummelassa asteeksi. Joo. Nummelassa ei ollut rokei. Ei ollut. Tää on mulles kans nainen toi. Mikä? Hyvä perse. Mutta mites? Joo, voitti arpeen siis tommonen sormus. Ja sit tämmönen saatana. Hilo vitkutin. Se on kämpi. Joo. Se kämpäsit. Miten sulla Tuke muuten menee? Ihan vitun hyvin. Ihan vitun hyvin, joo. Mullakin menee helvetin hyvin. Raha on vitusti. Sulla on töitä. Ja viinaa. Viinaa ja kaljaa. Ja kissa. Pulusmessi. Kallari vetää vittu. Tää kaikki maksaa vittu. Valla täällä. Tää. Miten mieltä sä oot Anssi Kelasta? Puuttua ei ole vai? Eiks Anssi Kelaa aika homo ei ole mun mielestä? Mitä? Punatukkane. No itse asiassa mä olin ikinä nähnyt Anssi Kelaa, en ole nähnyt livenä. Mutta sä alasti nähnyt punainen muna ja tota... kyllä. Kattokas nyt. Me ollaan tosissaan, ootko kertoa Tuke, missä me ollaan? Keskustorilla Tampereella. Mikäs tää on tää paikka? Joku... Telakka. Telakka, joo. Me ollaan telakalla. Ja kaikki on lihavia. Kaikkiahan sanan kännissä. Ja vittuuntuneita. Joo. Mutta näihin kuviin ja näihin tunnelmiin, ootko kertoa Tuke joku loppusana meille? Anssi Kela, näihin tunnen ja en tunne niin. Kela vittuinen. Se lähti palolle. Epi 1. Mikä 1013 vissi se. Melko meillä ei tunne niin. Joo, siellä on Johanna. Johanna siellä. No voi saatana! Jees, täällä on tätä
mä aloitan Tiny Setissä ja... Mä aloitan Tiny Setissä ja täällä on hyviä ihmisiä. Täällä on Johanna, eli Kuitupimu. Herra Koffi löytyy. Ja sitten löytyy Kapa. Ja sitten löytyy kissan kiertolijuurikamera. Ja pottukoira tuolla. Ja tota mä en jees, mä en tunnekaan kuka toi on. Mutta on kaikkien kaunis tubettaja tämä toi Kuitupimu, mä kyllä panisin ihan koska vaan. Oh yeah, Kuitupimu yeah! Se pääsit juuri huora YouTubeen, saatana! Siellä on, tuolla on tuo... Siellä on Jau 666, elikkä Herra Koffi. Ja siellä on jotain vitu Jonne ja naureskelee. Aa, ne. Niin, tulkaa. Niin löytyy pottukoira joo. Pottukoira löytyy YouTubesta. Pottukoira nimellä. Siellä muuten tilatkaa se joo. Joo, se on pottukoira joo. Mutta tilatkaa pottukoira. Tilatkaa tuon Kuitupimu-vlogki tuolta YouTubesta. Tilatkaa se saatana. Ja Herra Koffikin pitää tilata. Ei not... Ja sitten pitää tilata ton pottukoira kans. Mutta näihin kuvien, näihin tunnelmiin täältä tähän.